odottelua. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Jee! Teletapit. Hei! Teletapit telmimään. Piivitaavi. Hipsu. Laala. Pai. Teletapit sanovat hei. Hei! Iso hooli! Upsis! Minne teletapit menivät? Hei! Eräänä päivänä teletappimaassa oli aika syödä tappileipää. Tappileipää! Mutta Tiivitaavin, Laalaan ja Pain piti odottaa leivän valmistumista. Tappileipää! Ja sitten heidän piti odottaa vielä vähän pidempään. Tappileipää! Ja vieläkin vähän pidempään. Ja teletappien piti odottaa vieläkin pidempään. Leipä oli melkein valmista. Tappileipä oli valmista. Tappileipää! Hupsiis! Tiivitaavi, Hipsu! Puiston isoisän kanssa. Mennäänkö sitten? Me mennään bussilla. Meidän täytyy ylittää tie, joten mennään suojatielle. Painatko sinä nappia? Joo. Selvä. Paina kovaa. Minä painan nappia. Me odotetaan vihreää miestä. Vihreä mies. Siinä se on.
Nyt mennään. Mitä tuo ääni tarkoittaa? Että saamme mennä tien yli. Me odotamme bussia. Me odotamme. Kylläpä sillä bussilla kestää. Ja odotamme. Kun me odotamme, me pelaamme peliä. Hopea, hopea, musta. Kuka näkee punaisen auton? Punainen, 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 punainen! Bussi, bussi, vihdoinkin. Hei, bussin kuljettaja! Mitä kuuluu? Me menemme puistoon. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Uudestaan! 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 Kylläpä sillä bussilla kestää. Ja odotamme. Bussi, bussi, vihdoinkin. Istu siihen. Hei hei! Taavi, Laala ja Pai söivät leipänsä. Tappileipää, tappileipää. Nuunu siivosi jäljet. Aa, kiitos, Nuunu. Kiitos, Nuunu. Tappipuhelin alkoi soida. Tappipuhelin, tappipuhelin! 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 Mutta kuka vastaa tappipuhelimeen? Tiivitaavi vastaa puhelimeen! Tiivitaavi! Ja. Ei, Laala vastaa puhelimeen! Ei! Pai vastaa puhelimeen! Hyvä Pai! Ei! Ei! Tiivitaavin, Laalaan ja Pain piti odottaa Hipsua. Hipsu vastaa puhelimeen! Hipsu! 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 Hei! Hipsu! Hei! Hipsu vastaa puhelimeen! Hipsu! Hipsu! Hipsu vastaa puhelimeen! Odota vielä. Odota vielä. Hipsu vastaa puhelimeen. Hei, Hipsu. Hei, tappipuhelin. Hipsu, on tappipuhelin tanssisi aika. Hipsu, tappipuhelin tanssisi. Hipsu, tappipuhelin tanssisi. Ring, ring! Ring, ring! Ring, ring! Ring, ring! Hipsu! Hei, hei, Teletubbies! Hei, hei, tappipuhelin! Loppui! Loppui, loppui! Teletapit pitävät tappipuhelimesta. Teletapit pitävät myös toisistaan hyvin paljon. Iso haa!
Oletko sä vielä? Iso Hali! Odotimme isoa Halia! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, Teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei!